Keskisuomalaiset perussuomalaiset ovat lähteneet liikenteeseen ja vaalitilaisuuksia on jo pidetty ympäri Keski-Suomea ja tällä hetkellä ollaan sitten Laukaassa. Puhelimen päässä on vaalipäällikkö Pekka Kataja, eduskunta-avustaja. Mitenkäs kesä on sujunut? No kesähän sujuu tietysti alkukesä siinä, että ei voitu kiertää missään, kun ei koko maassa niiden koronarajoitusten takia. Ja sitten kun nyt sitten heinäkuun loppupuolella nämä vähän hölleni, niin mekin täällä Keski-Suomessa sitten aloitettiin tätä kiertämistä ja on pyritty aika aktiivisesti nyt elokuun alkupuolelta lähtien kiertämään. Ja hyvin on sitten meidän kansanedustajat ollut mukana ja myös Hakkaraisen Teuvo, joka itse asiassa seisoo tässä mun vieressä parhaillaan. Ja tosiaan Teuvon kanssa aloitettiin tuosta Jyväskylästä ja nyt ollaan täällä Laukaassa ja mukana on myös Kike Elomaa ja Jouni Kotiaho. Minkälainen näppituntuma sulla on tästä pöhinästä, että miten tällä hetkellä on? Suomen tilahan on todella hälyttävä ja millä tavalla toriväki on ottanut vastaan perussuomalaiset? No kyllä näissä tapahtumissa nyt suhtautuminen on sanotaanko tuollainen ylitsevuotavan kiinnostunut ja ystävällinen. Eli jos nyt verrataan 4 vuoden takaisin kuntavaaleihin, niin ne oli meille todella vaikeat vaalit, kun oltiin epäonnistuttu siellä hallituspolitiikassa totaalisesti, niin nythän tämä on todella, niin kuin ihmiset on vartavasti tullut, kun ovat ilmoituksen nähneet ja kiittelevät meitä ja kertovat, että kyllä perussuomalaiset on ainoa puolue, mitä nyt voi äänestää. Ja kyllä ne tätä punavihreätä linjaa ja erityisesti vihreitä pöyhkäämistä kauhistelee ja ovat kyllä sitä mieltä, että tämä meno on, niin jos hallitus saa koko 4 vuotta istua, niin Suomi on ajettu katastrofitilaa. Jos mennään vielä sen verran takaisinpäin noissa asioissa, mennään tässä sun pahoinpitelyjuttu, jos poliisi tutkii sitä innolla ja tutkii kovalla voimalla ja jos sen verran nyt voisi tässä spekulaatio heittää, että näistä motiiveista sitä kauttahan syyllinen selviää, on esitetty 3 suurinta motiivia. On liike-elämä, on politiikka, on rakkausjutut, tunne-elämän jutut. Mitä luulet, löytyykö tästä näistä 3 motiivi asialle vai olisiko joku muu mahdollinen vielä? Kyllä, tässä on selkeästi poliittinen motiivi, poliittinen syy tämän murhayrityksen takana. Mitään muuta syytä ei ollut. Mulla ei ole semmoisia naisjuttuja. Mulla on naisystävä pitkäaikainen Taimaassa, jonka nyt tulo taas Suomeen. Olen jo 2 kertaa tänä vuonna tyssännyt näiden matkustusajatusten takia. Samoin mun meno sinne Taimaaseen. Semmoinen ei ole. Ja liike-elämässä en ole mukana millään lailla. Niin ei sieltä sitten näistä 3 motiivista, mitä sanoit, niin löydy mitään muuta kuin se poliittinen motiivi. Ja vielä kun se oli niin tarkkaan suunniteltu, että tuodaan mukaan lähetystä, pakettia perussuomalaisten puoluetoimistosta ja esitteitä, niin kyllähän siinä oli tarkkaan tutkittu, oli tiedetty, että mulle tulee tilaamatta lähetyksiä useastikin sieltä puoluetoimistosta, kun on vaalipäällikkö. Niin mitä enemmän vaalit lähenee, niin niitä vaan sitten tulee, niin sen takia mä en osannut mitään epäilläkään, kun oven takana oli henkilö, jolla oli paketti kädessä ja kertoi suomansa perussuomalaisten puolueen. Mitäs muuten luulet, oliko sillä tavalla ammattimiehet asialla, että he sai sen aikaiseksi, mitä ne halusikin, vai oliko asialla tunarit, jolta jäi homma kesken? No kyllä se varmaan niin on, että ei ne ammattilaisia ollut, kun niiltä jäi niin sanotusti puolitiehen tämä, että kyllähän niin kuin sairaalassakin lääkärit oli sitä mieltä, että tappamisen tarkoitushan siinä on koko ajan ollut. Ja itse asiassa ihmettelivät, että olen hengissä, siis lääkärit ihmetteli ja sitten ne ihmetteli vielä enemmän sitä, että nyt kun kerran on hengissä, niin miten mulla ei ole mitään, ja siis jää mitään pysyviä vakavia aivovaurioita, että no, niin kuin kaksinkertainen ihme näiden lääkäritten mukaan, niin että kyllä tuommoisten iskujen jäljiltä normaalisti pitäisi kuulemma kuolla lääkäritten mukaan. Eli sehän heillä oli niin kuin tarkoitus, että
syystä tai toisesta se jäi heillä puolitiehen. Luulen, että jos olisi ammattilaisia ollut, niin ei se olisi puolitiehen jäänyt. No joo, tämä oli päivän hyvä uutinen, että näin on. Kuule, onko se Teuvo siinä kuinka lähellä sua? Teuvo on tuossa ihan vieressä. Mä annan Ainakin Teuvolle, mulla on ihan Teuvolle muutama luuri. juttu tosiaan. Hallo. Juu, Hamusen Mikko täällä, terve Teuvo. No niin, terve. Kuule, ihan ensimmäiseksi muistaessa, niin kuule kiitos siitä, mitä olen kuullut Europarlamentissa käytetystä ilmastopuheenvuoroista, niin kyllä sulla on ihan ykköspuheenvuoro, josta mä sitten tein tämmöisen pätkänkin, kun Teuvo nosti ilmastokissan pöydälle, että kiitos siitä, se oli kyllä huippupuheenvuoro. Tosin tämä perinteinen valhemediahan sitä sun viestiäsi ja tekstiä yritti väärentää ja väärensikin valheellisesti, että sehän joo, ei tullut oikein esille, mitä sä siellä sanoit. Ja sä puhuit ihan täyttä asiaa. Ihmisiä kovasti puhuttaa sun perhe-elämäsi ja niin siellä on sun armaas on vielä tuolla rajojen tuolla puolen. Ja se, että sieltä Suomeen pääsee kyllä sitten, jos on sopiva ihonväri ja sitten jos ei osaa lukea eikä kirjoittaa pääosin, niin se on vielä plussaa ja sä käyttää sanaa asylum, niin sillä konstilla tänne pääsee, mutta eikö sun armaasi sitten osaa näitä konsteja käyttää? No, hän ei tule tänne pakolaisstatuksella eikä turvapaikkaturistiksi, niin sitä ei silloin pääse. Vai olisiko tässä sukupuoli se tärkein juttu, mikä estää hänen tänne pääsynsä? No varmaan sekin on siinä, että hän on nainen, nuori nainen ja varmaan tekisi vielä töitä jopa täällä. Niin eihän semmoinen valtiovallalle tänne täytyy saada näitä turvapaikkaturisteja ja nuoria miehiä tekemään kolttosiaan. Että en tiedä mikä se on tämä vihervasemmiston. Tietysti tämmöinen anarkia, mitä ne on aina tehnyt, harrastanut, varsinkin vihreät, siis on nykyään niin kuin vanha talinistikommunismi, näitä taistolaiskommunisteja hän ne on, niin ne tällä tavalla terrorisoivat tätä yhteiskuntaa. Ja se on niiden hyvä keino, ne näkee, että sieltä nuoria miehiä tulee, jotka on islamistia osaa ja islamiuskoisia vielä, niin sehän on täydellinen paketti niille, tuhota yhteiskunta. Joo, kyllä mä muistan tämän jo 70-luvulta, 80-luvulta, niin mikä se kommunistien meininki oli. Ja kyllä tämä vihreiden touhu niin ihan muistuttaa samaa. Ja se vaan on kyllä ikävä kyllä, että ihmiset ei opi, ne aina lähtee mukaan näiden hullujen hullutuksien äänestää niitä valtaan ja sitten ihmettelee, kun asiat menee päin prinkkalaa. Joo, se on, mutta mä muistelin tuossa. Niitä voi katsella vanhoja 70-luvun näitä taistolaislauluja. Jos vertaat niitä nykyään, mitä nämä vihreät ja vihervasemmisto laulaa, niin nämä on aivan samanlaisia. Sävelkin on samanlainen. Joo. Ja silloinkin vaan hyvin, hyvin harva uskalsin kun lähteä sitä hulluutta vastaan, että joku Kauko Kare lehdessään Nootti ja joku muu, niin ne lähti vastaan, mutta eihän nykyään ole kuin perussuomalaiset, jotka on oikeasti niin kuin tätä hulluutta vastaan. Niin on, ja sitten on se tilanne, että silloin 70-80-luvulla, jos Neuvostoliittoa sikäläistä arvosteli, tänne annettiin hyvin positiivinen kuva siitä toiminnasta, niin jos sitä arvosteli, niin sai ainoastaan median vastaansa ja toimittajat. Mutta nyt saa vielä oikeuslaitoksen päälle, että jos näitä islamistia arvostelee, niin saa vielä toimittajat ja oikeuslaitoksen ja lapun käteen sinne kaiken hyvälle. Mutta siihen aikaan kyllä toimituksissa oli hyvin paljon tämmöistä ihan järkevää ja asiallista toimittajaa, jotka teki sitä toimittajan työtä tutkia asioita ja sen mukaan teki juttuja, kun nykyään vaan niin kun tehdään ihan agendahomma ja siellä on suurin osa on ihan samanpäisiä tuolla toimituksissa. Joo. Kyllä se niin on. Se on se näkökulma, se toimittajan näkökulma tulee joka uutiseen. Oli sitten kaupallinen media tai Yle on vielä pahempi, että se nyt on täysin epäonnistunut siinä, mitä se on alun perin tehty
puolueettomaksi mediaksi, niin minä katsoin tänä aamunakin STP:n uutisen. Joo, siihen aikaan sukupolvi sitten, niin asioista myös keskusteltiin mediassa, että kyllä siellä sai esittää erilaisia mielipiteitä ja ihan aidosti pyrittiin löytämään niitä ratkaisuja ja ymmärrettiin kyllä, että pikkusen pitää nöyristelläkin sitä Venäjää, Neuvostoliittoa, ja se oli ihan normaalia, mutta nythän ne tuntuu niin kuin ihan itse uskovan näihin juttuihinsa, mitä ne esittää. Niin. Kyllä. Nyt on vakava tilanne, että Suomen, koko Suomen kansan ja valtion kannalta, että kun tuommoinen hallitus on, että minä luulen sen, että niin kuin Pekka sanoi tuossa, että jos se kauden loppuun istuu, niin tämä on kaaoks, tämä maa. Muutama hallitus sitten jo pohdittiin, että tämän alemmaksi ei voida, tämän huonommaksi hallitus ei voi mennä, mutta joka kerta se on vaan mennyt, että tämä on kyllä käsittämätöntä. Joo. Mitä luulet, voidaanko tästä mennä vielä alemmaksi? Ei, sitä ei ole, kato, se on pohja, on nyt nähty. No, että nyt ollaan pohjamudissa. No ei tästä, ei voi mennä enää alas. No, sittenhän tässä on yksi suunta enää vaan olemassa. No näinhän se on, että jos kansa tarkkailee yhtään näitä tilanteita, mitä täällä maailmalla tapahtuu, Euroopassa, Suomessa, niin aivan varmasti tulevat kääntymään perussuomalaisiksi ja äänestämään meitä. Et tuossa nyt nähtiin se, muistat, että sen korona tuli tänne, niin vessapaperia ruvettiin hamstraamaan. Ja sehän ilmiönä ihan käsittämätön, että mä nyt hamstraisin ennen ruokaa ja sitten vasta sitä vessapaperia. Tässä järjestyksessä yleensä mennään, että tyvet noustaan puuhun, jos latvaan mennään, niin alalta päin aloitetaan. Niin, eihän sillä... Nyt on tämä Marinin suosio STP:lle, niin se on samanlainen kuin se vessapaperi-ilmiö, että hamstataan sitä vähän aikaa, mutta sitten tulee totuus eteen, niin sitten siitä lähdetään vetämään. Siinä on se... Kato, semmoinen tilanne, että jos mä menen baariin ja tarjoan kaikille koko kierroksen, niin mun selkään taputellaan niin paljon, että sä oot hyvä mies, että se on mustana selkä. Mutta sitten kun tulee valomerkki ja maksuaika, niin ne kaikki taputtelijat lähtee siitä ja maksaja on minä. Ja samalla ei käy tule Marinin touhu. Niin, ja sitten kun ajatellaan sitä vessapaperitouhua, niin eihän sitä vessapaperia edes tarvita, jolle ei ole ruokaa. Ei sitä tarvitse. Mm. Joo, eiköhän... kyllä se on niin. Niin tuommoinen katastrofi, se lyö pikkusen niin kuin jalat alta kansalle ennen kuin se huomaa, että missä mennään. Että sitten se todellisuus tulee eteen, kun lasku lyödään pöytään. Näihin sanoin on varmaan hyvä lopettaa tässä nyt. No niin, me lopetetaan tähän. Selvä, kiitoksia ja teille hyvää jatkoa siellä. No niin, kiitos. Hei. Hei.